I myself will carry you to the gates of Valhalla. Mä en jaksa ymmärtää, miksi Suomessa edelleen romantisoidaan kommunismia, tuota maailman murhaavimpiin kuuluvaa ideologiaa. Neuvostoliittoa, Karl Marxia, Che Guevaraa ja muita reaalisosialismin airueita täällä ihaillaan kritiikittä, vaikka niihin liittyy hirvittävä määrä samoja piirteitä. Ja vielä enemmän väkivaltaa kuin vaikkapa kansallissosialismiin, tuohon täysin aiheellisesti halveksittuun aatesuuntaukseen. Ei kansallissosialismia tai kommunismia tai muitakaan kollektivistisia aatteita tulisi erityisemmin helliä tai katella hiljaa vierestä, jos yhtään arvostaa omaa vapauttaan tai demokratiaa. Siksi julkisessa keskustelussa tulisikin olla kaikille samat säännöt. Jos fiilistelet ja symppailet totalitarismia, niin tulee lunta tupa. Mutta tällä hetkellä nämä ei kuitenkaan ole. Hufvudstadsbladetin haastattelussa vasemmistoliiton PJ Lee Anderson ties kertoo olevansa marksilainen, kun analysoidaan työn ja pääoman ristiriitaa, joka Leen mukaan kuulemma määrittää nykyajankin työmarkkinoita. Tää reilu 100 vuoden takaa pölähtänyt raikas tuulahdus ei herättänyt sen enempää lehdistössä kuin muuallakaan käytännössä minkäänlaisia väreitä. Vaan 2 päivää Anderssonin jälkeen vihreitten puheenjohtaja Touko Aalto kertoi maaseudun tulevaisuuden haastattelussa, että kommunismin aate ja utopia ovat kauniita. Ja yritti vieläpä heti seuraavassa lauseessa tehdä pesäeroa reaalisosialismin uhrien ja itse ideologian välillä. Vapaasti mukaillen Aallon logiikka kuuluu, että kommunismi on hyvä juttu, mutta jätkä perkulle pilas. Aivan niin kuin reaalisosialistiset kokeilut ei olisi joka kerta päätynyt joukkomurhiin, totalitarismiin ja mittaamattomaan inhimilliseen kärsimykseen. Moni tätä Aallon lausuntoa parhain päin itselleen ja muille selitellyt sanoi, että Aaltohan on aikanaan hypännyt pois kommunistisen nuorisoliiton järjestötoiminnasta, kun tajus kommunismin käytännön sovellusten ongelmat, eikä tietenkään näin ollen enää symppais kommunismia. Mutta jos Aallon sanomisia luetaan ihan tarkasti, niin hän vaan irtisanoutui itselleen assosiaatioriskin aiheuttavista väkivalta- ja vallankumousfantasioissa piehtaroivista räyhäistä. Mutta pitää edelleen kommunismin aatetta kauniina. Miettikää, kommunismin aatetta kauniina. Se on sanatarkka sitaatti, jota on mun mielestä syytä toistaa sen niin uskomattoman luonteen takia. Mutta mitä se Aallon kauniina pitämä kommunistinen aate tai Anderssonin fiilistelemä marxilainen työn ja pääoman ristiriita sitten on? No, jos katsotaan esimerkiksi Karl Marxin kirjoittaman kommunistisen manifestin toista osaa, niin siinä proletariaatin poliittisiksi tavoitteeksi asetetaan muun muassa maaomaisuuden pakkoluovutus, korkea progressiivinen vero, perintöoikeuden lakkauttaminen, maastamuuttajien ja hallintoa vastaan kapinoivien ihmisten omaisuuden takavarikointi, tuotantovälineiden ja kulkulaitosten sosialisointi valtionhallintaan, työvelvollisuus kaikille kansalaisille sekä tuotannon keskusohjaus valtion toimesta. Marxilainen työn ja pääoman ristiriita tarkoittaisi typistettynä pelkoa siitä, että pääoman keskittyminen veisi työläiseltä mahdollisuuden elättää itsensä palkkatyöllä, sekä mahdollisesti mahdollisuuden vapauttaa itsensä palkkatyöstä ahneen kapitalistin hallitessa pääomia. Suomalaisiin vasemmistopuolueisiin eli vihreisiin, demareihin ja vasemmistoliittoon tiukasti kytkeytyvän marxilaisen talousteorian suurin ristiriita on ainakin mun mielestä se, että siinä ajatellaan kaiken työllä tuotetun lisäarvon kuuluvan työntekijälle. Kuitenkin. Iloinen poikkeus työläisen oikeuksiin tehdään vaan silloin, kun valtiokoneisto tarvitsee rahaa ja alkaa verottaa sitä työläisen tuottamaa lisää. Silloin työläisen ja kaikkien muidenkin oikeudet lakkaa painamasta vaakakupissa. Ja mä muistutan vielä, että suomalaiset sosialistit, eritoten Anderssonin johtama vasemmistoliitto, kannattaa korkeampaa verotusta oman keskushallintoihanteensa toteuttamiseksi. Nämä puolueet ja poliitikot näilevät sieltä, mistä kuului isoin mölinä eriarvoisuudesta, epäinhimillisestä oikeistolaispolitiikasta, uusliberalismista tai aina, kun julkisen sektorin kulurakennetta halutaan tervehdyttää. Aiheeseen liittyvänä anekdoottina mainittakoon, että Karl Marxin kirjoittamassa palkkatyö- ja pääomakirjasessa ainoa maininta verotuksesta on se kohta, jossa verotusta verrataan orjuuteen.
Jos te haluatte piinata itteenä, niin lukekapa tuossa alla olevasta linkistä Friedrich Engelsin ja Karl Marxin järkeilyä työn ja pääoman ristiriidasta, jossa pelätään kehruujennyä, tehdään kaikki väärät oletukset tuottavuuden nousun seurauksista, eikä oteta huomioon edes työmarkkinoilla toimivaa kysynnän ja tarjonnan suhdetta. Teksti vaikuttaa lähinnä alakouluikäisen aivotuksilta, jotka on varmaankin vedonnut lähes 200 vuotta sitten teollistumisen ajan alun kouluttamattomiin työläisiin. Mutta se, miten tällainen aavistaso epäfilosofia voi edes etäisesti vedota maailman parhaaksi mainostetusta peruskoulusta valmistuneeseen ihmiseen, puhumattakaan modernin ajan tietotyöläisestä, on mulle täysi mysteeri. Mutta silti moni puolue elää toistelemalla näitä pian 200 vuotta vanhoja epätosia kliseitä. Kommunismiin siis kuuluu olennaisena osana markkinatalouden vastustaminen sekä luopuminen niin omistusoikeudesta kuin muistakin keskushallinnon haitallisiksi katsomista yksilönvapauksista, jotka taas on meidän länsimaisten vapaiden ja liberaalien demokratioiden vankimpia aatteellisia kivijalkoja. Vaikka sosialistit ja kommunistit yrittääkin pukea omille aatteilleen vapauden kaapua, on molemmissa kyse kuitenkin ihmisten henkisestä ja fyysisestä orjuuttamisesta. Vaikka niin vihreät kuin vasemmistoliittokin puheenjohtajiensa suulla markkinoi väitettyä liberaaliutta, on marksilaisuus ja kommunismi kaikkien sosialististen keskushallintoutopioiden tavoin yksilön vapauden vankimpia vihollisia. Niihin molempiin kuuluu hatara, kuperkeikkaa pyörivä teoria tavan kansalaisen mahdollisuudesta lunastaa itselleen todellinen vapaus vain alistumalla keskushallintojärjestelmän kuuliaiseksi orjaksi. Vaikken mä uskokkaan Aallon tai Anderssonin haaveilevan porvarin taluttamisesta kuopareunalle tai vankileirien saariston pystyttämisestä, niin kommunismin tai marksilaisuuden aatteellinen ihannointi ei voi olla vaikuttamatta niiden kannattajien politiikkaan. Näitä aatteita seuratessa lopputulos on joka ikinen kerta ollut tismalleen sama, eikä se fakta muutu, vaikka kuinka etukäteen irtisanoutuisi reaalisosialismin eriarvoistavasta politiikasta, vähemmistöryhmien sorrutamisesta, vankileirien saaristoista ja keskushallinnon aiheuttamista nälähädistä. Vaan näkyykö paheksuvia kolumneja lehissä? Tai järkyttyneitä lausuntoja Aallon ja Anderssonin kylmäävistä ja ihmisyydelle vieraista ajatuksista? Tai näkyykö somessa raivoavien vasemmistoaktiivien kolumneja? Näkyykö räikeä tekopyhyyttä analysoivia kolumneja siitä, kuinka eriarvoisuudesta ja vähemmistöistä poliittisen markkinointikärjen tehneiden puolueiden PJ:t symppailee ideologiaa, jonka saavutukset eriarvoisuuden kasvattajana ja vähemmistöjen sortajana on aivan omassa luokassa? Ei näin, koska jostain täysin käsittämättömästä syystä Suomessa kommunismia pidetään edelleen vaan jonain harmittomana ja väärin ymmärrettynä halipusi pörröpupu ideologiana. On aivan päivänselvää, mitä tapahtuisi, jos joku puoluejohtaja toteaisi kansallissosialistisen aatteen ja utopian olevan kauniita, tai kehuisi olevansa Adolf Hitlerin kehittämien filosofisten houreiden päälinjoista samaa mieltä. Millainen poliittinen myrsky nousisi, jos jonkun kansanedustajan ehdokkaan vaalitilaisuudessa laulettaisi reippaita Sturmabteilungin marssilauluja? Vähän niin kuin Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja Veronika Honkasalon vaalitilaisuudessa vuonna 2015 laulettiin stalinistien omakseen ottamia taistolaisralleja. Kuvitelkaapa sitä hulabaloota, jos persunuoret olisi lanseerannut Laura Huhtasaaren presidentinvaalikampanjaa varten paidan, johon olisi sommiteltu Huhtasaaren kuva mukaileen tyylillisesti jonkun kuolleen fasistijohtajan ikonista kuvaa. Siis aivan kuten demarinuoret teki Tarja Halosesta C-paidan vuoden 2006 presidentinvaaleissa. Entä jos jonkun oikeistopuolueen kansanedustajaehdokkaan vaalitilaisuudessa soittaisi Josef Goebbels-niminen bändi, aivan niin kuin Vasemmistoliiton puolueaktiivin Dan Koivulaakson vaalitilaisuudessa vuonna 2011 soitti Che Guevara-niminen yhtye. Suomalaisessa julkisessa keskustelussa voi huoletta fanittaa viime vuosisadan verisintä ideologiaa, tuosta noin vaan. Palkinnoksi erityisesti medialta siitä tulee hiljainen hyväksyntä tai selkääntaputuksi. Mutta auta armias, jos nää haluaisit vaikka purkaa kotimaisia kartelleja ja monopoleja tai
tasapainottaa julkisen sektorin budjettia tai vapauttaa työmarkkinoita keskussääntelyikästä, niin nää saat heti kuulla olevas epäinhimillinen, kylmä ja eriarvostava köyhien vihaaja, naisvihamielinen äärioikeistolainen ja kaikki ne muut kliseet, joita vasemmistopuolueiden sometileiltä voi käydä ihastelemassa. Jotta se ei nyt jäisi kenellekään epäselväksi, niin kommunismi, marksilaisuus ja kansallissosialismi on totalitaristisia ja äärimmäisen murhaavia ideologioita. Kaikki ne on kahlannut historiankirjojen sivut läpi kädet veressä, mutta vaan yhtä niistä pidetään Suomessa haitallisena. Muita enemmänkin kannattajansa kunniamerkkeinä. Näitä kaikkia totalitarismin vääjäämättä johtavia aatteita tulisi vastustaa aktiivisesti, ja niin vapauksiaan arvostavan kansalaisen kuin mediankin tulisi haastaa niiden puolesta puhujat julkisessa keskustelussa aina tilaisuuden tulle. Näin tekemällä Suomineito voisi vihdoin astua vapauden valoon totalitarismin varjoista. Ja me päästäs rakentamaan parempaa tulevaisuutta, jossa vapaus on jakamaton, meidän yhteiskunnan tärkein arvo. Huhtasaaren kuva tyylillisesti mukaillen jonkun kuolleen fasistijohtajan ikonista kuvaa. Hei! Hei, isi kuvaa tässä nyt. Nyt katot vielä vähän aikaa. Sitten mennään syömään. Häh? Kato ihan vähän aikaa, sitten mennään syömään. Joo. Joo. Ihan vähän aikaa.